Moikka, mun nimi on Petteri. Tällä videolla selviää, mitä Suomessa on tapahtunut viime aikoina. Tiedot tälle videolle on koonnut www.viranomaisuutiset.fi. Käy tsekkaa toi sivu, jos sä haluat vielä ajantasaisempaa infoa näistä tapahtumista. Aloitetaan kertomalla, mitä henkiä väkivaltarikoksia on viime aikoina tapahtunut. Ensimmäisenä mennään Itä-Uudelle maalle ja Porvooseen, jossa poliisi tutkii törkeää rikoskokonaisuutta. Itä-Uudenmaan poliisilaitokselta kerrotaan, että 30. päivä marraskuuta varhain torstai-aamuna kaksi miestä tunkeutui kerrostaloasuntoon. Asunnossa sitten tapahtui pahoinpitely, jossa uhrille tuli sairaalahoitoa vaativat vammat. Poliisipartio saapui paikalle juuri silloin, kun tämä tekijä kaksikko oli poistumassa tuolta asunnosta. Poliisin tekemien selvitysten ja toimenpiteiden jälkeen epäillään, että tämä kaksikko on syyllistynyt törkeän ryöstön yritykseen, törkeän kotirauhan rikkomiseen ja törkeään pahoinpitelyyn. Nämä miehet vangittiin sitten lopulta kolmas päivän joulukuuta. Seuraavaksi mennään Kouvolan Kuusan koskelle, jossa 17. päivä marraskuuta paljastui henkirikos. Tällöin taksin kuljettaja surmattiin työvuoron aikana. Rikoksesta epäilty 23-vuotias mies on sitten kertonut poliisille esitutkinnan aikana näistä tapahtumista. Tämä taposta epäilty mies oli matkustanut taksin kyydissä Kouvolan keskustasta Kuusan koskelle. Matkan lopussa mies oli sitten vaatinut taksikuskilta omaisuutta ja rahaa väkivallalla uhaten. Tämä röstö eskaloitu aika pahasti. Epäily nimittäin tunnusti, että ryöstyn yhteydessä hän oli lyönyt tätä taksikuskia teräaseella. Lopulta röstösaalis oli aika vaatimaton vain pieni määrä rahaa. Poliisi otti tämän tekijän kiinni lähettyviltä ainoastaan muutama tunti tämän henkirikoksen jälkeen. Myös kiinni otettaessa mies yritti käyttää väkivaltaa poliisia kohtaan. Tällä yritti ottaa poliisikoira apuun että mies saatiin taltutettua. Tapon ja törkeän ryöstön lisäksi tätä miestä epäillään siis myös virkavallan väkivaltaisesta vastustamisesta. Seuraava tapaus on alun perin vanhempaa perua. Leo Heikarin henkirikos tapahtui maaliskuussa 2021, mutta esitutkinta saatiin vasta nyt päätökseen. Tuolloin 2021 59-vuotias Lea Leikari katosi. Hänen ruumiinsa löydettiin saman vuoden joulukuussa Kourulammi-nimisestä lammesta. Poliisi sitten linkitti tämän Leikarin katoamisen samaan aikaan tapahtuneeseen liikenneonnettomuuteen, jossa tämän leikarin naapuri oli menehtynyt. Tutkinnan aikana poliisi oli ruvennut epäilen, että naapuri oli ensin surmannut leikarin ja sen jälkeen aiheuttanut ton onnettomuuden itse, missä hän myös sitten menehtyi. Poliisi ei löytänyt tai pystynyt yhdistämään tuohon muita epäiltyjä, ja niinpä motiiviksi arvellaankin ton naapurien leikarin pitkäaikaista naapurivihaa. Luonnollisesti, koska epäilty on kuollut, niin tämä tapaus ei etene harkintaan. Toivottavasti sulla ei ole yhtä huonot välit naapureiden kanssa. Itä-Uudenmaan poliisilaitokselta kerrotaan, että nuori mies löydettiin menehtyneenä ulos auton alta Vantaan myyrmäessä ruukun tekijän tiellä. Poliisipartio sai tehtävän kohteeseen viime perjantai vastaisena yönä kello 01.10. Tapahtuma paikalla tehtyjen havaintojen perusteella auto oli suistunut ulos tieltä. Sen jälkeen se oli osunut ruukuntekijän tiellä olevan parkkihallin seinään kylki edellä. Auton vasemman kyljen alta löytyy 20-vuotias mies, joka oli menehtynyt silloin, kun tonne paikalle saavuttiin. Itä-Uudenmaan poliisilaitos tiedotti sitten myöhemmin, että se on tavoittanut ton auton kuljettajan ja että tätä tapausta tutkitaan nyt top. Poliisi teki heti tuolloin yöllä etsintää tuolla alueella koirapartion avulla. Myös kahta todistajaa on puhutettu, mutta kumpikaan heistä ei valitettavasti ole nähnyt tätä itse onnettomuutta. Mä itse rupesin pohtimaan, että miten tämmöinen tappo on mahdollisesti suoritettu. Oliko kenties auton kuski tahalleen ajanut ton auton tuohon pysäköintihallin seinään. Seuraavaksi uutinen, joka liittyy junassa tapahtuneeseen väkivallan tekoon. Itä-Uudenmaan poliisilaitos nimittäin kertoi, että paikallisjunassa oli sattunut välikohtaus, jossa mies oli yrittänyt näyttää konduktöörille väärää matkalippua. Tämän jälkeen mies oli luonnollisesti yritetty poistaa tuolta junasta, mutta hän oli lyönyt ja potkinut konduktöörejä ja sylkenyt heidän päälleen. Lopulta järjestyksen valvoja otti tämän miehen kiinni tikkurinan asemalla ja hän päätyi poliisin hellään huomaan. Miehen epäillään syyllistyneen kahteen pahoinpitelyyn. Lisäksi häntä epäillään järjestystä valvoneen virkamiehen vastustamisesta. Seuraavaksi siirrytään liikenteeseen. Poliisi on huolissaan ilmiössä, jossa autoilijat ilmoittaa vastaan tuleville kaistalle vilkuttamalla valoja siitä, että heillä on edessään poliisin puhallusratsia. Esimerkiksi Merilapissa Kemissä havaittiin tällaista toimintaa. Poliisi ei luonnollisesti ymmärrä, mitä näiden henkilöiden päässä liikkuu, jotka näitä valoja vilkuttaa. Mä oon itse myös samaa mieltä. Minkä takia joku haluaisi varoittaa potentiaalista rattijuoppua tulevasta ratsiasta? Musta ainakin joka jokainen on liikaa. Seuraavaksi tuleekin sitten uutinen erästä rattijuoposta. Tämä tapaus sai alkunsa ensimmäinen päivä joulukuuta, kun Lapin poliisille ilmoitettiin iltapäivällä liikenneonnettomuudesta Rovaniemellä. Ilmoituksen mukaan Rovaniemen keskustan alueella auto oli suistunut tieltä lumipenkkaan. Kuljettajan oli kuitenkin onnistunut vapauttaa tämä auto sieltä penkasta. Kun poliisipartio saapui tutkiin tätä tapausta, niin he kohtasikin yllättäen tämän auton tiellä. No luonnollisesti poliisipartio lähti seuraan tätä autoa selvittääkseen, mikä ton ulosajon syynä oli. Tässä vaiheessa henkilöauto alkoi paeta poliisia eikä noudottanut pysähtymiskäskyä. Ton aikana tapahtui lukuisia vaaratilanteita ja lopulta tämä kuski menetti jälleen auton hallinnan ja syöksyi uudelleen lumipenkkaan. Tällöinkään tämä kuljettaja vielä luovuttanut vaan jatkoi pakomatkaa jalan, mutta hän kompastui lopulta ja törähti itse sinne lumihankeen. Tän jälkeen poliisi sitten otti hänet kiinni helposti. Kuljettaja epäillään nyt törkeästä rattijuopumusta ja törkeästä liikenneturvallisuuden vaarantamisesta. Mikä siinä on niin vaikeaa, että jos otat sitä viinaa, niin liikut sitten vaikka potku kelkalla tai taksinkyydillä. Kuten aikaisemmissakin näissä uutislähetyksissä, niin nyt myös puolustusvoimien ajoneuvot on ollut osallisena useissa onnettomuuksissa. Maavoimien mukaan näitä onnettomuuksia tapahtui yhteensä kolme kappaletta. Yksi tapahtui Kainuussa ja kaksi Pirkanmaalla. Ikaalisissa torstaina 30. päivä marraskuuta puolustusvoimien ajoneuvo kolaroi toisen ajoneuvon kanssa. Tuosta onnettomuudesta selvittiin ilman henkilövahinkoja. Poliisi meni luonnollisesti Paikalle ja lopulta molemmat ajoneuvot pystyivät jatkamaan matkaansa. Kainuussa Ristijärven ja Kontionmäen välillä vitostiellä varusmiehen ohjaama maastokuorma-auto ajautui ulos tieltä. Tämä tapaus sattui samana päivänä, eli tuolloin 30. päivä marraskuuta. Tuossa armeijan ajoneuvossa oli kuljettajan lisäksi yksi varusmies. Ojaan ajosta ei onneksi tässäkään tapauksessa syntynyt henkilövahinkoja ja lopulta toi armeijan ajoneuvo minattiin pois sieltä ojasta. No sitten Pirkanmaalla tapahtui myös toinen onnettomuus. Kolmostiellä Ylöjärvellä varusmiehen ohjelman maastokuorma-auto ja siviilihenkilöauto kolaroivat perjantaina ensimmäinen päivä joulukuuta keskipäivällä puoli 12 maikoihin. Kukaan ei onneksi loukkaantunut myöskään tässä onnettomuudessa. Myös tässä molemmat ajoneuvot pysty jatkamaan matkaansa ja armeijan auto suunta sapeli 23 harjoitukseen. Mä muuten itsekin kolaroinut puolustusvoimien ajoneuvon. Se oli joku ihan uuden karheen transitti, Leiriolosuhteissa ajoin päin puuta. Rangaistuksena taisi tulla muutama päivä poistumiskieltoa. Ootko sä ilotullitusrakettien ystävä? Jos oot, niin älä ainakaan toimi seuraavalla tavalla. Lapin poliissa tutkitaan nimittäin tällä hetkellä tämmöistä liikennerikoskokonaisuutta, jossa raketit on osallisena. Lapin poliisi sai ilmoituksen toinen päivä joulukuuta aamuyön tunteena hieman elinaisesta liikennekäyttäytymisestä. Saariselältä nimittäin tuli ilmoitus, että alueella ajaa henkilöauto, josta ammutaan raketteja. Poliisin onnistui sitten löytää tämän raketteja ampunut auto. Henkilöauto oli tullut poliisia vastaan tiellä, ja silloin sen todettiin ajavan reilua mylinopeutta. No, poliisi antoi sitten pysähtymiskäskyyn ja tämä henkilöauton kuljettaja noudatti sitä. Tässä autossa oli siis myös toinen matkustaja. Vielä ei ole tiedossa teon motiiveja, mutta alkoholilla on osuutta asiaan. Tapausta tutkitaan törkeänä rattijuopumuksena ja liikenneturvallisuuden vaarantamisena. Onneksi kukaan ei kuitenkaan tässä selkkauksessa loukkaantunut. Liikenteestä siirrytään seuraavaksi erilaisten onnettomuuksien pariin. Itsenäisyyspäivä piti sisällään lukuisia surullisia uutisia. Suomessa tapahtui nimittäin alle kuuden tunnin aikana kolme onnettomuutta, jotka vaati uhrin. Onnettomuuksista ensimmäinen tapahtui aamupäivällä Pohjois-Pohjanmaalla Kempeleessä. Vai onko se muuten Kempeleellä? Oulun poliisilaitoksessa kerrotaan, että kyseessä oli kahden auton välinen nokkakolari. Ajoneuvoissa oli yhteensä neljä henkilöä. Osallisista yksi menehtyi ja kolme loukkaantui. Loukkaantuneiden vammojen laadusta ei ole tarkempaa tietoa. Onnettomuus tapahtui poliisin mukaan noin puoli kilometriä Sarkkirannan risteyksestä länteen Kempeleen tiellä. Tiedottiin sulkeen pelastus- ja raivaustöiden ajaksi. Liikenne Kempeleen tiellä oli poikki yhteensä noin kolme tuntia. Myöskään ne syyt, mitkä tähän onnettomuuteen johti, ei ole vielä tiedossa. Toinen onnettomuus tapahtui Etelä-Savossa Mikkelissä keskipäivällä. Etelä-Savon pelastuslaitoksella kerrotaan, että mönkiä kuljettajinen putosi jäihin koloselällä. Paikalle saapuneet pelastajat haki ikääntyneen miehen pois sieltä jäistä, mutta hän menehtyi tapahtumapaikalla. Kolmas onnettomuus tapahtui myös Pohjois-Pohjanmaalla. Tuolloin jalan kulkija jäi ajoneuvoyhdistelmän alle. Ensihoitotoimenpiteistä huolimatta hän menehtyi. Päihteillä ei epäillä olevan osuutta tähän onnettomuuteen. Asiaa tutkitaan Oulun poliisissa liikenneturvallisuuden vaarantamisena. Neljäs itsenäisyyspäivän suru uudelta maalta. Nimittäin pari päivää ennen itsenäisyyspäivää 45-vuotias sipoolainen nainen oli kadonnut ja itsenäisyyspäivänä hänet löydettiin kuolleena. Liikenneonnettomuuksien lisäksi puolustusvoimissa tapahtui munkinlaisia onnettomuuksia. Ensimmäisessä on kyse ampumaharjoituksessa sattuneesta ampumaonnettomuudesta. Maavoimilta kerrotaan, että Karjalan prikaatin varusmies kaatui, jolloin rynnäkkökivääri laukasi vahingossa luodin osuessa varusmiehen omaan jalkaan. Varusmiehelle annettiin heti paikan päällä luonnollisesti ensi apua, jonka jälkeen hänet toimitettiin sairaalaan. Onnettomuus tapahtui kymen jääkäripataljonan harjoituksella taisteluampumaharjoituksella Pahkajärvellä Kouvolan alueella. Onneksi tästä vahingonlaukauksesta ei aiheutunut vaaraa kenellekään muulle. Myös mulle tutussa panssariprikaatissa on tapahtunut onnettomuus. Henkilökuntaan kuuluva sotilas loukkaantui tarkkuuskivääri ammunnan aikana Hätilässä Hämeenlinnassa. Maavoimista kerrotaan, että tämä loukkaantunut henkilö toimitettiin sairaalaan jatkohoitoon, mutta hänellä ei ole hengenvaaraa. Aseeseen oli tullut joku toimintahäiriö vielä tuntemattomasta syystä. Tapahtuman seurauksena ampuja sai vammoja omiin kasvoihinsa. Etelä-Karjalassa oli käynnissä viime torstai-iltana etsintäoperaatio. Tuolloin Etelä-Karjalan pelastuslaitos hälytettiin vesistöetsinnälle Rautjärvelle. Etelä-Karjalan pelastuslaitoksella kerrottiin alkuun medialle, että etsitty henkilö oli ilmoitettu aikaisemmin päivällä kadonneeksi. Myöhemmin etelä pelastuslaitos ilmoitti, että etsittävä löytyi menehtyneenä järvestä noin kahden tunnin etsintöjen jälkeen. Kadonneen henkilön jäljille oli päästy sen avulla, kun oli löydetty auton renkaan jäljet, jotka vei tonne järvelle. Henkilö oli siis suistunut auton kanssa järveen. Myös ryöstelyjä ja omaisuusrikoksia on tapahtunut viime aikoina. Itä-Suomen poliisilaitoksen rikostutkinnassa on Pohjois-Karjalassa viime viikolla tapahtunut epäilty törkeä väkivalta rikos ryöstö. Epäiltynä on kaksi alaikäistä nuorta. Myös asian omistaja on alaikäinen. Itä-Suomen poliisi kertoo tiedotteessaan, että 17-vuotiaana 14-vuotiaan nuoren epäillään ryöstäneen 13-vuotiaan nuori teräaseella uhaten Joensuun Marjalassa tiistaina 21. päivän marraskuun. Ryöstösaalikseen nämä epäilyt sai vähäisen määrän rahaa ja vähän muuta omaisuutta muhrilta. Nämä epäilyt ja asianomainen ei tuntenut toisiaan entuudestaan. Poliisi otti kiinni tästä rikoksesta epäilyn 17-vuotiaan heti seuraavana päivänä. Tämän kyseisen nuoren epäillään syyllistyneen lukuisiin rikoksiin vuoden 2023 aikana. Pohjois-Karjalan käräjäoikeus vangitsi tuon nuoren epäiltynä törkeästä ryöstöstä 24. päivän marraskuuta. Myös toinen Toinen epäilty 14-vuotias nuori on tavoitettu, mutta koska ikä ei ole vielä 15, niin hän ei ole rikosoikeudellisessa vastuussa. Niinpä hänen asiansa käsittely kuuluu sosiaaliviranomaisille. Mitä sä mieltä? Pitäisikö muuten rikosoikeudellista ikää laskea Suomessa tuosta 15? Mä olin ennen pitkää sitä mieltä, että tuo 15 on ihan hyvä, mutta viimeaikaisten uutisten perusteella mä itse laskisin sen ehkä esimerkiksi 13 ikävuoteen. Luonnossuomen poliisi on tutkinut kahta erillistä murtoa, jotka on kohdistunut Karvialan apteekkiin. Nämä murrot tapahtuivat kevään ja alkukesän aikana 7. toukokuuta ja 4. kesäkuuta. Molemmissa tapauksissa epäilty on sama täysi-ikäinen mies. Häntä epäillään nyt kahdesta varkaudesta ja kahdesta huumausaineen rikoksesta. Molemmat esitutkinnat on saatu valmiiksi ja jutut on siirretty syyttäjälle syyteharkintaan. Nyt silmät ja korvat tarkkana seuraa tietoa kadonneista henkilöistä. Helsingissä kadonnut Karlo Kyllönen on edelleen kateissa. Viimeisin havainto Karlosta on tehty Helsingin takatöölöstä Meselinin kadulta lauantai-iltana 25. Päivä marraskuuta kun hän on lähtenyt isänsä luota kotia kohti noin kello 23. Karlo on noin 169 cm pitkä ja silmälasipäinen. Hän on ruumiin rakenteeltaan hoikka, hänellä on kalju sekä parta. Katoamispäivänä hänellä oli vaatetuksena musta villakangas takki, viininpunainen lierihattu, ruskeat nahkakengät ja siniset farkut. Poliisi ei epäile, että tähän katoamiseen liittyisi mitään rikosta. Kaikki tiedot Karlosta pyydetään ilmoittamaan sähköpostiosoitteeseen kadonneet.helsi.com poliisi.fi tai puhelinnumero 050-562-5433. on 050 näitä tuohon puhelimeen voi lähettää myös WhatsApp-viestejä. Lounais-Suomen poliisi etsii edelleen Salosta miestä, joka on kadonnut ennen lokakuun puoliväliä. 45-vuotias Vladislav Rynty poistui perjantai-iltana 13. päivä lokakuuta noin kello 22.30. Down Under Bar nimisestä yökerhosta noin 5-7 hengen miesporukassa. Poliisin saamien tietojen mukaan nämä henkilöt puhu keskenään joko Venäjää tai Viroa. Nämä porukan miehet on kaikki semmoisia 30-40-vuotiaita, kaikilla heillä on lyhyet hiukset tai sitten ei hiuksia ollenkaan. Tapahtuma hetkellä miehillä oli yllään tumma vaatetus. Yksi näistä miehistä oli hyvin iso kokoinen ja hänellä oli yllään tämmöinen tumma työtakka. Tämän kadonneen miehen tuntomerkit on seuraavat. Pituus noin 170 senttiä, paino noin 50 kiloa, olemukseltaan laiha ja kapeat kasvot. Hänellä on vaaleanruskeat hiukset ja siniset silmät. Lisäksi hänellä on useita tatuointeja, joista tunnistettavimmat ovat vasemman käden keskisormessa olevat kirjaimet J ja R, sekä lisäksi oikean käden rystysissä olevat numerot 1978. Katomishetkellään hänellä ei yllään seuraavanlainen vaatetus. Musta nahkatakki, musta huppari, jonka alla valkoinen teepaita, siniset farkut sekä suippukärkiset vaaleanruskeat kengät. Lokakuun lopulla tätä miestä etsittiin katomisalueen ympäristössä yhdessä vapaaehtoisen pelastuspalvelu Vapepan kanssa. Noissa etsinnöissä tarkistettiin muun muassa alueella olevia asuintaloja, ulkorakennuksia ja piha-alueita. Poliisi on saanut havaintoja tuosta miehestä yökerhosta, mutta sen poistumisen jälkeen mitään varmoja havaintoja hänestä ei vielä ole. Leppävirtalainen Lotta Putila on myös edelleen kadoksissa. 26-vuotias Lotta katosi eteläisestä Pohjois-Savosta Leppävirralta lauantai-iltana toinen päivän joulukuuta. Viimeisin havainto hänestä tehtiin Leppävirran kauppilan määltä noin seitsemän aikaan illalla. Tämän jälkeen hänestä ei ole tehty yhtä ainutta havaintoa. Itä-Suomen poliisi ei ole julkaissut Lotasta katoomistien. Tiedotetta. Sen sijaan hänen veljensä on tehnyt Facebook-postauksen, jossa on antanut tietoja kadonneesta. Otan veli kertoo julkaisussa, että Lotta on pituudeltaan 155 senttimetriä, hänellä oli katoamisaikaan yllä peike harmaa, pitkä toppatakki sekä ruskeat talvikengät. Tässä kohtaa ainakin itsellä herää kysymys, minkä takia katoamistiedotetta ei ole julkaistu. Ehkä poliisi tietää jotain sellaista, mitä ei ole julkisuuteen kerrottu. Hämeen poliisilla on ollut tutkittavana kalastusrikos Päijät-Hämeessä jossa hartolalainen kalastajan epäillään pyytäneen alamittaisia taimenia. Lokakuun lopussa nimittäin istutettiin järveen 30 40 cm pituisia rasvaelä leikattuja taimenia. No, Etelä-Suomessa kyseisen kalan alamitta on 50 senttimetriä. Tällä istuksella tietysti tarkoituksena tukea taimen kantaa. Kuitenkin hartolalainen mies päätti heittää verkkonsa vesille hieman liian aikaisin. Saaliksi tarttui 37 alamittaista taimenta. Nämä poliisi sitten takavarikoi kotietsinnän yhteydessä. Kalastaja myönsi kalastaneensa nämä taimenet, mutta kertoi, että ei ole tietoinen tästä alamitasta. Kunnon sakot kuitenkin tuli, sillä jokaista taimenta kohti tämä mies joutuu maksaan 260 euroa sakkoa. Asia etenee syyttäjälle syytä harkintaan. Itse toinen hieman epäillä tätä tietämättömyyttä. Mä kalastan ehkä kerran vuodessa ja silti mä oon aika perillä siitä, että minkä kokoista vonkaletta sieltä järvestä voi oikein nostaa. Seuraava uutinen on tärkeä kaikille koiranomistajille. Ja Suomen poliisi nimittäin varoittaa koiranomistajia nuppineula lihapullista. Näitä on löytynyt erityisesti Kuopiosta Pujonlaakson alueelta. Maanantai aamuna 4. päivä joulukuuta oli koiran ulkoiluttaja löytänyt nuppineuloja sisältäviä lihapullia kelkkaajan tieltä Kuopiosta. Poliisipartio kävi paikalla tarkistamassa tilanteen. Näitä nuppineula lihapullia on tuolta Alueelta löytynyt vuoden aikana useita kertoja. Poliisi pyytää soittaa hätänumeroon, jos havaitsee, että joku henkilö tarkoituksella tiputtelee jotain syötävää maastoon tai ihan mihin tahansa missä nyt yleensä koiria liikkuu. Tämmöinen toiminta on sellaista, mikä saa meikäläisen todella raivon valtaan. Miten joku voi olla niin idiootti, että tekee jotain tollasta? Jos koirat ei ole sun juttu, niin kannattaa kuitenkin hieman opetella tätä sietämistä ja kestämistä ja purkaa niitä aggressioita johonkin muuhun kuin siihen eläimeen. Samaa mieltä on myös mun rakas Dylan koira. Tykkäätkö sääjuustosta? Seuraavalla kaksikolla oli ilmeisesti jonkinastainen pakko meille kyseiseen elintarvikkeeseen, sillä he yritti sitä lähes 50 kiloa. Poliisipartio lähti tavoittelemaan juuston varkaita tarkkanaisen poliisikoira Köpin kanssa ja pian tuntomerkkeihin sopivaan kaksikkoon saatiinkin jo näköhavainto. Epäilyt eivät toteleet poliisin pysähtymiskäskyä ja seurasi semmoinen puolentoista kilometrin juoksukilpailu, jonka poliisi kuitenkin koiransa kanssa voitti. Kaksikko otettiin kiinni varkaudesta epäiltynä ja kuljetettiin hyvinkään poliisilaitokselle. Toisen miehistä epäillään syyllistyneen myös niskoitteluun poliisiin vastaan sekä maahantuontikielon rikkomiseen. Osa tästä lähes 50 kg juustosaalista löytyy sitten maastosta ja auton peräkontista. Koko usean sadan euron saalis todettiin käyttökelvottomaksi. Tämä nyt ei liity millään tavalla tähän kaksikkoon, mutta mun on pakko todeta, että miten ihmeessä juustokin on nykyään niin kallista. Ennen sitä pysty vetämään juustoa jokaiselle leivälle, mutta nyt nykyään kyseessä on tämmöinen luksustuote, ainakin mulle. Mäntsälässä ja Keravalla on houkuteltu lapsia autoon. Molemmissa näissä tapauksissa lapset on toiminut esimerkillisesti. Tämä siis tarkoittaa sitä, että kyytiin ei ole lähdetty ja asiasta on ilmoitettu jollekin luotettavalle aikuiselle. Lisäksi molemmissa tapauksissa on ilmoitettu hätäkeskukseen ja poliisi on käynyt paikan päällä. Jos siellä on nuorta väkeä paikalla, niin älkää ikinä lähtekö kenenkään tuntemattoman kyytiin. Sama pätee mun mielestä myös hyvin pitkälle vanhempaan. Nyt Nythän kun pikkujoulukausi on kuumimmillaan, niin esimerkiksi houkutus sille, että nappaa pimeen taksin on varmasti suuri. Itse on toiminut tällaisella tavalla joitakin vuosia sitten ja tuloksena oli menetetty luottokortti ja tuhansien eurojen tappiot. Tässä tämän kerran uutiset. Jos tykkäät tämän kaltaista sisällöstä, niin laita mun kanavatilauksena. Me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi.